mahdollisimman pitkälle. Törrö, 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 törrö. Riittää. Kumara syvään ja ala laukoa. 1, 2, 1, 2. Syvemmälle, syvemmälle. Hyvä. No niin, tämän takia täällä ollaan. Tuntuu pahalta, jotta näytetään hyviltä. Tiu, tiu, tiu. Isku, isku. Kokku, kokku. Hurraa! Muista, että teet tämän vain itsesi sekä sosiaalisen median takia. Eli no niin. Kipi, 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 kipi. Sitten sieltä tiikeriloikilla toiseen laitaan. Rau! Tämä on ollut Pirkko-Liisan esteettisesti miellyttävä. Tulipas heti tehojumppa. Palkinnon.